You are being monitored. Joo, tästä näkee, että se avaruuskenttä on niinku tuolla edessäpäin. Tästä ikkunasta. Katsoinko noita putkia vai mitä? Joo, mä zoomasin tonne kauemmas, niin... This facility has worked 0 days without an accident. Ja. Ihan hyvä. Jees, mennään... Itse kun näin toimi. Workers District, olikohan se tämä paikka? Niin joo, se automaatteja, niin... No mennään... Workers District. Täällä on varmaan tosi hyvät olosuhteet näillä työntekijöillä. Niin, varsinkin tosta nolla päivää ilman accidenttiä, nyt on hyvin lupaava. Sitten täällä on joka paikassa näitä kameroita. Joo. Hei, täällä alkaa olla vähän eri tunnelma kuin tuolla. Joo. Tuolla ylempänä. Käyn, mennään baarin läpi. Niin. Mä testaan kyllä, että toimiiko baari, Mikko. Voiko sille puhua? Ja kyllä ne joillekin voi puhua, mutta ei nyt tuntuisi toimivaa. Ne on aika vanha lisäys peliin ja ne ei välttämättä ole, tää ei tee yhtään mitään. Siinähän jäpittää. Joo, mennään kauppaan. Kasipalloakaan ei voi pelata. Niin, tässä niinku... Tässä ei ollut mitään, mitä me voidaan ostaa edes. Ai voi. Joo, tässä ei ollut, että... Vaan käytettiin tätä niinku... Oikastiin tästä näin, niinku kummassahan puolella se nyt oli. Reclamation Disposal... Temi and Sons. Se on tästä eteenpäin ja vasemmalle. Leafsten Square, se on niinku kauppa. Ja tästä oikein, okei. Okay. Myydäänkö täällä mitään? Ei. Mennään halutaan nuudeleita. Nuudeleita ei voi eikä pizzaa syödä vielä tässä pelissä. Valitettavasti, mutta täällä niinku myydään vähän kaikki. Heti näkyy pulloja on ympärinsä. Oli toi romun kierrätys niinku paikka, mikä oli ihan mielenkiintoinen. Mutta niin... Musta oliko täällä hirveästi. Tietysti hämäriä kujia löytyy, ne on ihan jänniä. Central Line on tossa. Joo, täällä on rumukeräys. Täällä baarin toisella puolella. Romun keräys. Reclamation and Disposal. Ilmeisesti kierrätys on ihan pop. No, fiksuahan se vaan. Niin. The
jos tekee alamaailman keikkoja, niin sitten, sitten tosiaan tämmöiseen paikkaan tulee, tulee helposti asiaa. Täällä on pakettiautomaatti myöskin. Sitten mennään. Täällä on vähän niinku tämmösiä pikku saarekkeita noita. Joo. Tätä päivällä tää näyttäisi sitä, että tää on täyttä kaupunkia, mutta niin, niin nää on tosiaan niinku tällaisia asuinsaarekkeita periaatteessa. Ja varuuskenttä on itse asiassa tuolla edessäpäin. Niin, toi missä on toi... No, noi valomerkit. Joo, joo, sen huomasit heti. Tosiaan se on ihan siistiä. Joo, kyllä se on aina hyvä, että pelaajalle laittaa mahdollisimman paljon vähän niin kuin opasteita. Ja sitten niin kuin varsinkin, jos halutaan tehdä tämmöinen peli, missä ne opasteet on suoraan tässä maailmassa, niin tosi hyvä, että ne on ottanut siihen noita. Että niin kuin suoraan meille sellaisia tuttuja juttuja ja sellaisia, mikä kiinnittää myöskin huomioon. Niin kuin tietynlaiset valot ja niin, vaikka siis, muuta. Vaikka niin kuin vuonna 3000, niin siis ne todennäköisesti... Upsita. Nämä on pieniä paikkoja. Taas kolhittiin alusta. Niin vaikka ne olisikin todennäköisesti niin kuin tulisi olemaan erilaisia, niin ne on silti kannattaa tämän päivän pelaajille niin kuin tehdä sellaisiksi, että ymmärtää tähtijärjestelmiä uusia. Lupaus oli jossain vaiheessa 100 tähtijärjestelmiä. Tässä, tällä tarkkuudella kun tekee, niin menee hetken aikaa. Joo. Täällä on sen tää kioski heti. 100 tähtijärjestelmää. Niin. No siis jos se proceduraalisesti generoi, niin joo, sitten se on nopee. Mutta jos tekee tällä tarkkuudella, niin se on taas silleen, niin kuin, että
burritoja saa ostettua kanssa. Saa teetä. Joo, teetä löytyy kanssa. Hetkinen. Miksi mulla on kädessä tää, vaikka mä en vielä ostanut? Sä taisit ostaa se. No nyt mä ainakin ostin. Miten mä pääsin tästä pois? En mä halua ostaa näitä enemmän. Mulla on näitä jo tarvittava määrä. Tosta. Hyvä. Ja. Kyllä, kyllä. Vähän hedelmiä. Jää roskapusseja. Niin. Transit platform. Tässä on bussi. 5, 4, 3, 2, 1. En yritä päästä mukaan. Niin tässä joutuu paikallisen taivasbussin ottamaan. Okei. Okay. Ai joutuu. Ei oikein keskustaan pääse muuta. Pääsee? Ehdotan, että mennään tänne keulaan. Joo. Taivasbussilla matkustamista. Joo, no tää on ihan hauskaa vaihtelua noin metroihin. Joo. No niin, siinä on sitä liikennettä. One Empire. Mainoksia joka paikassa. No, täytyy tietää, että missä ollaan. Okei, eli tää on nyt toi... Vähän joudutaan odottaa. Joo, okei, jäädään seuraavassa paikassa pois. Nyt oli kunnon lagit kyllä. No, kuulehan ei tiputa kyydistä. No ei, sitä näköjään ei tapahdu, mutta... Kivoja mainoksia täällä näin. Iso hologrammi. Mhm. Joo, mä kans lueskelin vähän aikaa, mitä siinä lukee. We get you where you need to go. Mutta tämäkin on yksi vaihtoehto tietysti niin kuin noista paikoista, missä voi haluaa aloittaa, että... Mä luulen, että mä valitsen sen perusteella, että missä on vähiten lakia. Se on ihan totta. No nää on kaikki kaupunkiminioita, niin... No, sit sillä ei tietysti ole tavallaan väliä. Okei. Okay. Uudestaan. Joskus tää tekee jotenkin tosi nopeasti. Joo, jos sä painat jotain muuta heti kun sä oot antanut sen komennon. No kun en mä ees paina. Niin toi saluuton, siis se vaan niinku... Onks se vaan niin nopea? Se on vaan niin nopea, joo. Täällä on myöskin sivukujia. Vaikuttaa lupaavalta. Ja totta kai me mennään sivukujille, eikös? Totta kai. Täältä voi myös hodareita muun muassa ostaa sivukujalta. Joo. Vestal water. Joo, se on vettä. Se mainostaa fried pickles tuossa listalla, mutta mä en näe kyllä tässä mitään muuta kuin modereita. Se on ihan sama juttu kuin sen uudelien kanssa, että... Pääseekö tästä? Ei varmaan. Joo, tää on just blogattu, voi. Hyvä yritys. Ei päästi murtautua. 100 happy stars.
Okei. Okay. Näyttää hyvältä, eikö? Okei. Okay. Tää nainen on rikollispomo. Sitten jos rikollisuuraa ajattelet, niin tää antaa tehtäviä muun muassa. Sillä on tommonen joku kyberkäsi. Oo. Ruokajuttuja. Katsotaas. Täällä olisi toimistoja, mutta olisikohan... Joo, on täällä toimivaisi. Eli asekauppa löytyi täältä. Joo, pakettiautomaatti löytyy myöskin. Joo. Sitten täältä muistaakseni... Oh, sinlipelaaja. Löytyi niin toi... Mä en ehtinyt hissi. Siis ovet vaan sulkeutu. Centermassi eli asekauppa löytyy, mutta täältä löytyy myöskin toi niitten siis näitten, jotka on tosi paljon käyttänyt Star Citizenin rahaa, niin niillä on oma klubi. Eli on paikkoja, mihin kaikki eivät pääse. Okei. Tähän siellä klubilla on? Se on aika päheä vaan. Katsoin ja huomasin, että tässä on kierteet tässä tykissä piipussa. Aivan, eli näitä voi sitten laittaa alukseen. Joo, sun kannattaa periaatteessa 2-1-luokan tykkiä pistää sun auroraa. Siinä on 2 tyhjää paikkaa. Reaktoripäivitys voisi sen jälkeen olla ihan jees, mutta periaatteessa, jos sä otat luotiaseita, niin ne ei vaadi hirveästi energiaa. Tämmönen asekauppa. Eli mikä on niin kuin ykkösluokan ase? Tai siis mikä se oli se, minkä sä sanoit? Ykkösluokan ase, Saisban. Ja mistä sen näkee? Se kerrotaan tossa, kun sä klikkaat jotain tykkiä. Niin siihen tulee oikealle teksti ja siinä lukee item type, laser cannon, size one. Näissä myyntitietokoneen päätteissä, niin... Aa. Joo. Eli toi size on niin kuin se, että minkälaiseen alukseen ne menee? Minkälaiseen hardpointtiin se menee? Mulla on Cutlassissa on 4 size 3 tykkipaikkaa pilotille. Ja niissä on niin kuin size 3 gimbalit, johon menee kakkos size tykin. Eli se mulla on 4 kakkos size tykkiä siinä.
ajattelin voisin päivittää verrattuna muuhun niinku devaukseen. Joo, no tässä ainakin tuntuu, että ei ole silleen säästelty. Niin, tosin tää pelimoottori pystyy kanssa aika ison polykonttiin ja siitä vaan valitset jonkun reitin ja meet. Mutta tässä on nyt tää, mitä mä jäin ihailemaan tuota kauempaa, tai Taste of Fresh, niin tää on meidän juoma, Fizz. Joo, Fizz. Mutta siis tähän, tää on hieno mainos. Tää on ihan tyylikäs mainos, joo. Ouch. Sä vähän törmäsit muuhun. Ei mulla ollut kyllä kovin paljon vauhtia. No, sori. 7% lähti terveydestä. Okei. Mut siis mä tein vaan tällä. Niin sä peruutit mua päin. Ja mä jäin sun kassin ja ton tän kaiteen väliin. Mä oon paljon vahvempi kuin mä luulin. Joo. Empire. Tää oli, eli tää on lääke. Voiko mä parantaa sut tällä? Niin tässä on me tultiin sairaalan luokse. Noni, juuri sopivasti. Juuri sopivasti. Niin tää on taas pikkasen erilainen kuin mihin me ollaan totuttu, niin... Eli tää on esimerkiksi, tässä pystyy siirtämään oman spawnipaikkansa tänne. Ja sitten mä... Joo, nyt kun mä löysin sen kerran, niin osaan vähän paremmin hakea. No ei sillä, että tietysti kaikki on vähän eri paikoissa. Farmasi on tässä on apteekki. Ja... Ha. No joo. Patient check-in. Please proceed to floor 2, room 2. Elikkä kakkoskerroksen ja huone 2. Se on sivi on siinä. Täytyy aina varmistaa, missä sä oot, ettei tapahdu onnettomuuksia. Täällä ei kyllä mitään 9 kerrosta. Joo, mä tuun kattoo, miten tää toimii. Tää on tahis. Eli 202. Täällä on jonkun helmetti, kypärä. Tosta saa luutettua, jos haluaa. Tääkin se on? Se on sairaalakaapu. Okei. Okay. Mitä mä laitan tän pois? Tiputat vaan inventaariosta. Mä käyn istumassa tuossa parannuspedillä. Päästääks tänne muita? Niin, ja täällä on jonkun kaapukin. Joo. Näkeekö se jostain, että mitä tässä paketissa on sisällä? Ilman, että ei. Niin ottaa sen käteen. Noin, nyt ollaan täysissä. Miksen mä menettänyt yhtään heillä? Jaa. Siis tuntemattomia ovat serverin tiet. Joo. Mut siis, ne voihan olla, että ne niinku... on katsonut samoja sarjoja ja leffoja. Niin. Tässä on lentäjien... noin suosima baari. Joo. Näin mä. Ainakin se nimi kertois vähän sitten. No niin, sitten odotetaan tarjoilijaa. Haluatko sä sisään mieluummin? Ai niin, tässä voi olla tupakan sapu. Okei. Okay. Tai saaste, ilman saasteita. Tuossa itse on tuolla. Me ei päästä sitä ylös.
Mä jäin jumiin tähän tuohon. Mä painan uudestaan yhtä vaan. Mä en päässyt tästä. Joo, siis tossa on tommonen... Voi laittaa tupakan, mutta siis niin on jumissa. Noin. Sä oot tässä toisella käytävällä. Mä oon vielä täällä huoneessa, mutta täytyy äkkiä katsoa tää läpi. Joo. Täälläkin on. Eli et halua päästä mua sisään. Niin aivan, oota. Mä oon vaan ove. Tervetuloa. Joo. Mun täällä varusteet näköjään pullolattialla. Siis tästä voi... Minkä mä käynnistin? Ei kun se vaan tulee tällai. Ai toi jonkun päälle, mutta se tuli vaan tähän. Tää on aika mielenkiintoinen asunto. Tää on. Mut mä tykkään, että ne suunnittelijat on käyttänyt niinku silleen mielikuvitusta. Että koska siis tää vois olla tosi paljon tylsemmän näköinen. Tuli nuo skaapista. Mut siis tässä oli joku, mitä pystyi käyttämään. Ja se, joo, se on soiletti. Se voi ottaa samaan aikaan suihkun kävessä. No, tila on premiumia. Niin, mutta täällä tämmönen joko taivaan tossa, mikä, jos on kiire. Täällä on tuoli ja täällä on sohvakin ja... Tässä on näköjään gear storage, eli tässä tulevaisuudessa voi omia tavaroita manageroida tästä ruudusta. Ja siis... Tässä on niinku kaikki tarvittava. Joo. Voi pistää hampaansa ja... Joo. Siis... Mä en oo ennen nähnyt pelissä kynsileikkureita. Ensimmäinen kerta. Täällä joku pitää tätä puhtaan. Tai yrittää epätoivoisesti. Current location. No, ison pallon tunnistaa kaikki. Niin tuossa on vaatekauppa tän aukion toisella puolella ja... Asekauppa. Nakkikojen koju. Tässä on sitä Fizziä. Joo. Mainoksen uhri. Se on näitä nachoja. Joo. Torpedopurrito. Joo. Chubby Blast. Täältä löytyy kaikenlaisia tykkilöitä ja tuotavaa ja... Täällä on näköjään avarpukujakin. Tää taitaa sopia sulle. Täyspinkki undersuitti. En mä ihan niin pinkki fani, että kaiken tarvii olla pinkki. Et ihan pinkki. Ei tarvi. Sininen käy myöskin. No siis... No mä tykkään tällä hetkellä turkoosista. Mutta siis... Montaa väriä. Tilanteen mukaan. Joo, reit. Sä sait vähän rahaa, niin nyt täytyy tuhlata sitten. Tietysti. Joo. Joo, mut tää on silleen... ihan perus vaatekauppa siis. Joo.
täytyyhän sitä niinku jotain sillä ostaakin, ei se raha niinku, ei se siellä lompakossa lämmitä. Miksi tää näyttää erilaiselta päällä kuin tässä? Tää näyttää mulle jotain ihan erilaista. Luultavasti sen takia, että se on eri. Joo. Tää oli aika mielenkiintoinen. Niin, sulla ei ollut aluspaitaa. Niin. Ja se taisi mun mielestä vaihtaa tän aluspaitan. Näin mä. Ei kun ei vaihtanut, oli ne tuntista. On ne tuntista. Niin siis noihän on teknisesti ottaen eri malleja kuin mitä sulla on päällä. Noi mitkä roikkuu tossa. Niin siis eikö tämän pitäisi olla ton näköinen, mikä siinä on? Pitäisi olla, mutta käytännössä jos toi on staattinen 3D-malli, niin sillä on eri shaderit kuin mitä sulla on niinku hahmolla. Joko tässä tapahtuu jotain tosi jännää, tai sitä NPC on taas jumissa? Joo, mä katsoin ton lentobussin. Joo, se on aika kove. Niin. Onks tää joku ryhmähali? Varmaan se on ryhmähali, joo. Jos mä hyppään tonne, niin kuoleks mä? Et sä todennäköisesti. Sillähän se meni. Se ihan näin ikkäästi. Tää on tämmönen mielenkiintoinen alus. Mä menin tänne kyytiin. Joo. Saa päälle, okei. Okay. Pitäisikö mun mennä tästä lasertykin edestä pois? Varmuuden vuoksi. Mä yritän päästä pois täältä. No näytteillä oleva alus. Se on aika jännä, nää pistää täysin toimintakuntoisia aluksia näytteille. Ja peräpäästä pääsee pois. Noni. Alakerrassa oli kans jotain. Joo, Dumpers Depot on tämmönen, mistä löytyy noita alusten osia sitten. Joo, tällä on hauska nimi. Joo, niitä on useammassa paikassa tosiaan. We reuse and recycle everything. Siinä Hornetille käy jotain, mutta joo. Täällä on niinku kans hyllyjä. Komponentteja sitten on niinku myyntipääte ja joo, tää on just sitä Erkul.gamesista, pitää katsoa, aika tarkkaan katsoa, koska siis sä et voi väärän, jos sä pistät väärän kokoisen reaktorin esimerkiksi alukseen, niin se ei vaan lähe. Tai aivan. Se ei vaan kieroudu, et siinä on niinku tällaisia ja näin juttuja. Aseiden vaihtaminen on aika vielä simppeliä. Vielä perässä. Tässä on tää baari. Haluatko nähdä baarin sisäpuolenkin? Joo. Mun mielestä tää on aika... Täällä aika, on NPC:itä. Täällä on NPC:itä. Tää on aika siis tyylikäskin. Mä tykkäisin. Ja ne kaikki itseensä... No, jotkut seisoo, mutta... Katu uskottava. Tässä on vähän niinku tanssilattia ehkä. Joo, ja bussiasema tossa. Joo. Tähän jäädä tanssiin.
Näkyykö siinä jotain tanssiemoteja? On. Ja ilmeisesti, kun siis tässä on tosi monta, niin jos ei spesifioi, että mikä, niin sit se arpoo. Okei. Okay. Mut mä en tiedä, miksi ei tää tee mulle niitä silleen. No, nyt mulla on. Tekis kauan aika. Ei sekään, joo, mullakaan hirveen kauan. Herkul.games syötän, niin tämän mukaan menee 6 minuuttia. Tää on kyllä silleen tosi hieno peli, tässä on erilaisia juttuja. Ja sit niinku, kiva, että sä näytit tollain vähän näitä, kun en mä tiedä, että kuinka nopeasti mä olisin päässyt niinku näin pitkällä käymään eri paikoissa. Vähän pikkiä sävyä tässä kaasuplaneetassa. Noniin. Jos katselet ulos, niin se on leijuva kaupunki. Okei, tämmönen. Joo. Ja toi hämähäkiltä näyttävä juttu suoraan edessä on se lentokenttä. Joo. Aika jännä. Tais niinku, okei. Okay. En odottanut, että on niinku ihan tän näköinen. Joo. Mielenkiintoinen. Kai ne haki sillä, että sitä ei saa näyttää sitä tähtien sotaa paikalta. Mä tuossa käyn noita... Lennän parin platformin ohi ja sitten menen telakoitumaan. Täälläkin on taivasbusseja. Mietin, pitäisikö mun tehdä niin päin, että et jos mä poistun siihen johonkin hangaariin tai silleen ja sitten niinku jatkan täältä vai sitten meinkö silleen... Mä voin testata, mitä tapahtuu, jos tota käyttää tämän aluksen sänkyä. Mä en saanut sitä toimia, niin kuin mä sanoin äsken. Et se ei... Niin mä luulen, että se tarkoitit, että se toimii niinku arvaamattomasti. Ei, kun mä en saanut yhtään toimia sitä, että... Aivan, joo. Nää on no tämmösiä leijuvia kaupunkeja. Joo, platformeja. Okei, laskeudu taas. Tommosia hoidettuja nurmikenttiä. No, totta kai. Tää on niinku mitä 80 kilometrin korkeudessa. Ei meinaa vaan havaita. Joo. Joo, siinä on tässä vielä parannettavaa. Thank you.
Mut päätin tosiaan aloittaa tästä, koska tässä on ihan hyviä kuljetuksia lähelle ja sitten niinku kaivostoimintamahdollisuuksia ja muuta tällaista. Ja mä en oo tätä liikaa katsellut tätä paikkaa vielä toistaiseksi. Aivan.